ensimmäinen puhuttu nauhoitus Mikkelin sähköisen asioinnin alustasta päätöksenteon suunnalta. Esityksen osat on hankemallista jatkuvaa ylläpitoon siirtyminen ja sitten etenemisehdotukset tai avointen asioiden jäsentäminen, sidosryhmien esittely. Eli hankkeista jatkuvuuteen. Hankemallista jatkuvaa ylläpitoon on yllättävän pieni askel. Jos tarkastellaan nykyistä hankemallista ketterää ja rajattua projektia ja sen eritettyä ylläpitoa, niin sieltä löytyy elementit, että on joku tarve kehittää jotain. Sitten tunnistetaan se asiakas, joka sen tarpeen ja ratkaisun tarvii. Päätöksentekijänä on asiakkaan ohjausryhmä, eli täältä tulee normaalisti rahat. Sitten jollain tavalla määrittelyvaiheessa kiinnitetään määrittelyt, mitä tehdään. Sitten tehdään se projekti ja sen jälkeen, kun nämä määrittelyt on kiinnitetty, niin muutosten hallinnan kautta hallitaan jäsenetysti muuttuvat tarpeet. Tehdään alustavaa suunnittelua ja dokumentaatiota. Sitten teknisessä IT-järjestelmässä niin ruvetaan tekemään jo implisiittistä suunnittelua siitä, miten asia tehdään. Tehdään varsinainen toteutusjärjestelmälle. Taas syntyy dokumentaatiota siinä sivussa. Tehdään testaus ja käyttöönotto tietyn valitun toimittajan kanssa. Ja sitten sen jälkeen siirrytään tuotannon ylläpitoon, mikä osittain pitää sisällään näitä samoja piirteitä, mutta lähtökohtaisesti pienemmässä mittakaavassa, kun se varsinainen hanke on ollut se iso rykäsy. Ja kaiken päällä on projektihallinta, joka raportoi edelleen asiakkaan ohjausryhmän suuntaan. Nyt jos tarkastellaan tätä samaa, tämmöisenä, jos kutsutaan sitä modernisoivaksi ja jatkuvaksi ylläpidoksi, niin meillä löytyy samat elementit. Asiakkaan ohjausryhmä on se päätöksiä tekevä taho edelleen. Edelleen on joku asiakkaan tarve IT-projektin mielessä. Nyt se, miten tämä voidaan tehdä, kun kontrolloidaan kunnolla, niin me tehdään loogisella tasolla suunnittelu. Siitä saadaan automatisoitu reaaliaikainen seurantaraportointi päätöksentekoa varten. Palveluiden suunnittelu tehdään hallitusti niin, että toteutus on sidottu suunnitteluun. Edelleen meillä on testaus ja käyttöönotto. Tämä näyttää vähän erilaiselta, mutta muodostaa käytännössä ylläpitopuolella niin ihan samat asiat kuin tuo hankkeen ylläpito. Eli jos sitten vertaillaan hieman, mitä tarkoittaa hanke versus modernisoiva ylläpito siitä, että miten sitä voidaan tehdä. Hanke sisältää joka tapauksessa tuotannon ylläpidon ja vikojen korjauskehityksen sen jälkeen, kun se hanke on valmistunut. Tämä hankkeen tekemisestä siirtyminen siihen tukeen ja ylläpitoon edellyttää jonkun mekanismin siihen, että kehittäjien työ voidaan siirtää tällaiselle erilliselle ylläpitotiimille. Riippuen toimittajasta se saattaa olla samoja henkilöitä tai eri henkilöitä. Varsinkin kaupungin suunnasta katsottuna, niin nämä asiat useinkin pitää kilpailuttaa vähintään jossain kohtaa uudestaan, mikä tarkoittaa sitä, että tuossa mekanismissa täytyy ainakin jollain tavalla olla koitettu kuvata se, että miten uusia resursseja saadaan mukaan. Ja vaikka se pysyisi yhdellä ja samalla toimittajalla, niin siellä on eri tahot tai pitää voida ottaa mukaan uusia työntekijöitä tekemään samoja asioita, korvaamaan vanhoja tai tekemään muuten mukana. Hankemallinen ajatuksena mahdollistaa modernisoinnin puhtaalta pöydältä, koska hankkeet yleensä tehdään kokonaan enemmän tai vähemmän uusina asioina. Ja silloin hankkeeseen itseensä kuuluu jo sellainen hallittu migraatio vanhasta korvattavasta järjestelmästä. Sitten tarkastellaan modernisoivan ylläpidon suunnasta näitä samoja asioita. No se on se ylläpitovaihe, eli se sisältää tuotannon ylläpidon ja vikojen korjauskehityksen. Modernisoiva ylläpito edellyttää myös mekanismi uusien resurssien mukaanottoon sitä kautta, että tavoitellaan sitä, että uusia toimittajia saadaan mukaan. Eli jos esitetään mallia, missä voidaan kokonaan korvata hankkeet, uusien tekemisen hankkeet sillä, että jatkuva ylläpito voi korvata sen, niin silloin siellä pitää ehdottomasti olla mekanismi, millä voidaan osoittaa, että näin tähän pääsee mukaan. Tällä tavalla me voidaan tuoda kokonaan uutta osaamista
tekemään esimerkiksi hankemaista isoa modernisointia. Ja se mahdollistaa modernisoinnin pienin askelin, mutta yhtä lailla se ylläpito korvatessaan hankkeen, niin siellä on kaikki samat vapausasteet toimia kuin hankekohtaisella sillä, että lähdetään tyhjältä pöydältä liikkeelle. Paitsi, että se voi hyödyntää sitä kokemusta ja nykyistä ajoympäristöä siinä, että kaiken uuden ei tarvitse aina olla niin isoa, jos tunnistetaan, että hei, että jos me tehdään tämä näin, niin me pystytäänkin tekemään se aika pienellä. Vaatimus sitten siihen, että tämä on millään tavalla järkevää, on arkkitehtuuritason kontrolli. Ja tämä on tarkemmin sanottu teknisen toimittajan materiaaleissa, miten tämä on saavutettavissa. Hyöty on toisaalta se, että voidaan katsoa esimerkiksi sähköisten palveluiden hallintaa kokonaisuutena. Eli otetaan käsittelyyn kokonaisuuden hallinnan hyödyt. Hankkeet on käytännössä hankala yhdistää, tai voisi sanoa jopa käytännössä mahdoton, johtuen siitä, että ne pitää kilpailuttaa kaikki erikseen samalta viivalta, ja sen kilpailutukseen on käytännössä mahdoton sisällyttää täyttä kysymysmerkkiä siitä, että mikä se yhteistyötilanne milloinkin on. Toisaalta modernisoitu ylläpito voi luonteeltaankin yhdistyä järjestelmien yli, kun sitä voidaan aina tarkastella sen hetkisen tarpeen mukaan. Ja sellainen turvallinen maadotus on tunnistaa, että itse asiassa hankkeissakin niin se sovelluskehitys koostuu jo nyt osajärjestelmistä ja roolitetusta tekemisestä, jolloin pelkästään taivuttamalla tavallaan sama tekeminen vähän eri nimikkeen alle, niin voidaan huomata, että modernisoitu ylläpito voi pitää sisällään hankemaisen kehityksen, mutta silti voidaan katsoa sitä kokonaisuutena. Merkittävä ero on se, että kun hankkeet joudutaan ajamaan pystyyn itsenäisinä, jotta ne voidaan kilpailuttaa, niin niissä ei voida samalla tavalla tarkastella teknisiä kokonaisuuksia. Ja modernisoitu ylläpito taas kykenee siihen, että esimerkiksi sisäänkirjautumiset voidaan yhtenäistää järjestelmien yli. Se saattaa tarkoittaakin aina sitä, että järjestelmäkohtaisesti joudutaan tekemään muutoksia, mutta silloin kun sitä voidaan tarkastella yhden piirteen osalta, niin se onkin mahdollista. Samaten sitten esimerkiksi Mikkeli Open-verkossa on olemassa sellaista teknologiaa, joka kykenee liikenteen priorisointiin ja verkon omistajakohtaiseen jakoon huomattavasti tarkemmin kuin mikään tavanomainen langaton tai langallinen verkko. Ja nyt tämmöisen piirteen tuominen sovellustasolle älykkäästi pystyy parantamaan niiden sovellusten käytettävyyttä todella merkittävästi, mutta sitä ei voi tuoda kätterästi uusina hankkeina sisään, vaikka se voidaan teknologiamodernisointina ajaa olemassa oleviin järjestelmiin. Periaatteessa työmäärällisesti ihan käytännössä samalla määrällä tai hyvin pienellä lisällä siihen, että se tuotaisiin yhtenä uutena lisään. Ja sitten kolmas tällainen esimerkki on esimerkiksi palveluiden ja asioinnin tuominen olohuoneen TV:seen. Jos tarkastellaan TV:tä näyttölaitteena ja kaukosäädintä sisäänsyöttäjänä, niin moni järjestelmä voidaan yllättävän helposti taivuttaa hyväksymään tämmöiset käyttöliittymät. Mutta jos se mennään pilkkumaan hanketasolle, että joka ainoan hankkeen pitäisi ottaa siihen erikseen kantaa, niin siitä tulee paljon raskaampaa kuin se, että tarkastellaan olemassa olevia järjestelmiä ja todetaan, että hei, kyllä näissä kaikissa voidaan toi osuus ainakin toimittaa tuonne TV:seen. Tämä ylläpitoyhteistyö voi ulottua myös suljettuihin järjestelmiin. Hanketasolla se on myös mahdollista, mutta erityisesti silloin, kun voidaan pilkkoa pieniä yksittäisiä tarpeita, niin myös lisenssöityjen erillisratkaisujen toimittajilla on motiivi pysyä mukana. Eli kun voidaan osoittaa, että hei, teidän järjestelmä pystyy olemaan tässä kokonaisuudessa nyt näin merkittävästi mukana, te saatte pilottitietoa siitä, miten tämä voidaan tehdä muualla, niin varsinkin pienet muutokset syntyy hyvin nopeasti toimittajan suunnasta, jopa niin, että niin kuin päästään hyvinkin mahdollisesti työpohjaiseen kustannukseen, tai sitten, jos tämä on tuoterakenteissa mukana, niin toimittaja saattaa jopa päivittää omaa tuotettaan ihan aktiivisesti, omatoimisesti sen takia, että he saa pilottikokemusta siitä. Ja tämä on mahdollista saavuttaa niin, että suljetustakin järjestelmästä joko järjestelmä osa avataan, tai sitten sieltä on jo avattu rajapintoja muutenkin, jolloin sitä ei automaattisesti tarvitse kokea, että jos jossain ratkaisussa on tällä hetkellä käytetty suljettuja lisenssejä tai jonkun tuotetta,
ja hankemaisesti se on hyväksytty jo aikaisemmin, että näin on toimittu, niin silti olemalla aktiivisesti yhteydessä ja avoimesti yhteydessä toimittajan voi ollakin, että modernisoitu ylläpito voi ruveta avaamaan sieltä sellaisia lukkoja hyvinkin ketterästi, jotka on mielletty, että niille ei voi tehdä mitään, kun on toimittajan tontilla. Sitten tarkastellaan vähän etenemistä nykyisten tiedon valossa ja mitä tälle asialle missäkin suunnassa kannattaisi lähteä tekemään. Eli päätöksenteon etenemisehdotus tässä yhteydessä. Tarkastellaan nykyisten hankkeiden ja järjestelmien välittömiä tarpeita. Huomioidaan ne, mitä nyt ollaan tekemässä. Tehdään NS-pikaselvitys, miten helposti voitaisiin siirtyä nykyjärjestelmien ylläpitomodernisointiin. Eli kuka hallinnoi tällä hetkellä ylläpitoa, millaisilla resursseilla, mikä niiden järjestelmien elinkaari ylipäätään on, että mitä niille meinataan tehdä. Yhdessä nämä kaksi asiaa pohjustaa sitä, että millaista hankintamallia tällaisessa sähköisessä asioinnissa voidaan käyttää. Niitä malleja voidaan toki tehdä jo skenaariotasolla nyt, mutta kun nuo kaksi asiaa kiinnitetään, niin saadaan näkökulma siitä, että mitkä on realistisia heti tehtäviä asioita. Sitten kun tähän otetaan sidosryhmien aktivointi ja tunnustelu mukaan, yksityiseltä sektorilta esimerkiksi heti, jos ruvetaan selvittämään ylläpitoasioita, sitten otetaan MIGTEC ja Mikkelin ammattikorkean mukaan, saadaan neutraaleja toimijoita, koulutusta ja voidaan tunnistaa, että okei, toi rooli voisi sopia tonne ilman, että se sotkee esimerkiksi tätä tavallaan avointa kilpailua tai kilpailutettavia asioita. Tai ei astuta sinne niin kuin sellaiselle alueelle, mistä tulee hankintaongelmia tai vääristymiä. Ja yhdessä sitten, kun on saatu tuo pohjustus hankintamallin tarpeisiin ja sidosryhmiin, niin silloin voidaan kiinnittää hankintamallia jo hyvin konkreettisesti. Voidaan tunnistaa, että esimerkiksi ammattikorkea haluaa olla mukana tämmöisen alustan kehittämisessä, ja sille löytyy rooli, mikä ei millään tavalla vääristä sitä, mitä yritykset jo tekee. Eli ei lähdetä tekemään marginaalisesti jotain, minkä markkina jo tekeekin tietyllä tavalla, vaikka käyttäjän tunnistuksen suunnasta. Ja silloin saadaan hyödynnettyä parhaat puolet molemmista suunnista. Sitten on se, että kun tämä saadaan kiinnitettyä, että mitä voidaan tehdä realistisesti nyt tai lyhyellä tähtäimellä, niin sitten voidaan lähteä tarkastelemaan tämmöisen sähköisen alustan teknologiapotentiaalin laajentamista, koska tiedetään, mitä voidaan tehdä. Eli sidosryhmistä sitten pikkasen yhteenvetoa. Tehdäänkö heti, että missä järjestyksessä näitä asioita esitetään sidosryhmille? Esitelläänkö ensin, että tehdään nämä esitykset kokonaan valmiiksi, pureskellaan mahdollisimman pitkälle ja sitten pyydetään mukaan, vai ollaanko etukenossa aktiivisesti yhteydessä näihin jo nyt tunnistettuihin tahoihin, laajennetaan sitä sidosryhmää ajatustasolla heti, ja sitä kautta, jos sieltä löytyy pilotointia tai etenemismahdollisuuksia, niin lähdetään edistämään niitä heti. Ja silloin todennäköisesti nämä esitysmateriaalit mukautuu käytettävien raakaversioiden ympärillä siinä aikana, kun ruvetaan jo tekemään. Missä järjestyksessä lähdetään mukaan tekemään? Kaupunkilaisten tasolla silloin, kun asioita esitetään, että mitä kunta meinaa tehdä, niin ne ansaitsee ja tarvitsee valmiin rakenteen. Muuten kommunikointi on vaan epäselvää, sekasotkua, ja siihen ei pääse kiinni. Eli sinne päin, kun esitetään jotain, niin sen pitää olla niin valmista, että jos siinä on jotain epäselvää, niin sitä on syytäkin ottaa kritiikkiä vastaan. Muita toimijatasoja voi kyllä kiusata mukaan ensin. Ja tunnistamalla sitten sen, että osa yksityisestä sektorista esimerkiksi aktivoituu sitten, kun ne ymmärtää, että ne kaupunkilaiset on oikeasti tulossa mukaan. Eli siinä vaiheessa, kun kaupunkilaiset saadaan mukaan, niin voidaan mieltää, että arvoketjun maksaja on mukana. Ja se heijastuu myös kaupungin päätöksentekoon. Eli periaatteessa päättäjien motiivi tehdä yhtään mitään tulee siinä, kun me saadaan mukaan kaupunkilaiset ja ruvetaan esittämään, että näin tämä hyödyntää teitä ja näistä syistä tätä kannattaa tehdä. Ja koska nämä valveutuneet kaupunkilaiset on usein kriittisiä ja aiheesta kriittisiä, niin kannattaa miettiä, että otetaanko kansalaisjärjestöt myös ja mahdollisimman pian mukaan. Sieltä voi tulla silloin isoja vipuvarsia, jotka myös lähtee vastustamaan asioita, kun ei vielä kunnolla ymmärrä niitä, mutta jos ne saadaan voitettua puolelle, niin silloin se viesti on neutraalimpi kaupunkilaisten suuntaan. Ja toisaalta, jos sieltä tulee hirveän vahvaa kritiikkiä tekemiseen,
hyvin aikaisessa vaiheessa, niin se on hyvä signaali siitä, että jos jollain tavalla kansalaisjärjestöjen suuntaan sitä kommunikointia ei pysty tekemään niin, että ne innostuu asiasta, niin siinä on riski, että se tulee samalla tavalla sormille silloin myös yksittäisten kaupunkilaisten toimesta. Sitten pikkupurassa siihen teknisen alustan potentiaaliin. Eli esimerkkejä helposti realisoitavista avauksista, jos tätä asiaa lähdetään edistämään ja saadaan edistettyä. Mikkeli Open-verkostoinfra on konseptoitu jo mukaan. CloudStreetin kanssa on keskusteltu teknologiasta, tai enemmänkin kuin keskusteltu, on mietitty ja testattu, miten se saadaan mukaan. Tämä voidaan tehdä Mikkelin avoimessa verkossa jo nyt niin, että sovellukset pystyy saamaan tietoa siitä, minkä verran verkkokapasiteettia niillä on käytettävissä tai onko verkko ylipäätään pystyssä. Ja tämä käytännössä tarkoittaa sitä, että ihmisten näitä palveluita käyttäessä ei tarvitsekaan enää itse klikkailla sieltä avointa verkkoa auki, klikkailla sitä pois päältä ja päälle, jos se jostain syystä ei toimi, ja sovellukset ei takkuile sillä tavalla, että kun se katkee se verkko jossain vaiheessa, niin sitten se sovellus kippaa jotenkin hallitsemattomasti, vaan että oikeasti se koko alustataso pystyy tukemaan sitä, että verkon nopeus nousee tai jostain syystä, jos ihminen liikkuu vaikka tuossa Mikkeli Openin alueella ja se katoaa yhden tukipisteen alueelta ja ilmestyy toiseen, niin se ei välttämättä edes näy siinä sen sovelluksessa, joka on tehty tukemaan sitä, että sillä saattaa olla hetken aikaa yhteys poikki tai hyvin pienellä kapasiteetilla ja sitten taas videopalvelu toimii. Ja käytännössä se ei tarkoita, eikä tarvitse tarkoittaa sitä, että videopalvelun pitäisi toimia koko aikaa, mutta esimerkiksi jo se, että se ei vaan yhtäkkiä katkee, vaan siihen tulee tieto, että juuri nyt katkesi sun videoyhteys, jolloin esimerkiksi, jos se on sähköinen asiointi kunnan palveluasian niin kuin asianhoitajan kanssa, niin molemmat päät saa tiedon, että juuri nyt yhteys on poikki, se palaa kohta ja tämä dialogi jatkuu, ilman että se pitää käynnistää molemmista päistä uudestaan. Toinen esimerkki on sitten tämmöinen Smart Visionin kanssa käyty lyhyt dialogi, hyvin kiinnostunut dialogi äly-TV-ratkaisujen toimittamisesta käyttöliittymäksi tämmöisille palveluille. Ja käytännössä se ehkä voidaan tiivistää helposti siihen, että puhutaan luotettavista vanhus- ja TV-tason käyttöpalveluista. Ja tässä itse näen sen niin kuin suurimman potentiaalin siihen, että jos tämä onnistuu oikein, niin tämä voi avata etäpalvelukokemuksen, jota kukaan ei miellä tekniseksi enää. Että se oikeasti tuodaan televisioon se videopuhelu niin helpoksi ja niin yhdistettynä siihen palveluun, että se voidaan mieltää jo riittävän lähelle sitä tavallaan tiskillä asiointia. Ja jos se saadaan tehty oikein, että se toimii kaukosäätimestä kunnolla, niin se ei enää tunnu tietokonepalvelut ollenkaan. Sitten laajempi ja ehkä teknisempi, tavanomaisempi malli on se, että prosessimalli ja väylämalli purastaan tavallaan kokonaisarkkitehtuurimaisesti kiinni. Ja tästä on ollut dialogia. Se käytännössä vähän pyörii sen ympärillä, että tavanomainen pelkkä mallintamisen kokonaisarkkitehtuuri ei ole läheskään tarpeeksi ketterää reaaliaikaiseen jalkautukseen tai oikeisten järjestelmien jalkautukseen. Kokonaisarkkitehtuurilla ja kokonaisarkkitehdeillä on hieman sellaista asennetta, että he on tottunut mallintamaan asioita tietyllä tavalla ilman, että siitä pitäisi olla kytkentää tai tavallaan vastuuta siihen, että se pitäisi voida jalkauttaa. Ja tästä on olemassa materiaalia, miten tällaista asiaa voisi pilotoida myös niin, että sitä on kuvattu prosessikaavioina tai prosessirakenteena, prosessin infrana. Ja se on yksi sellainen kulma, että siihen kun saadaan lisää palautetta, niin sitä voisi lähteä myös edistämään. Päätöksenteon aktiivinen agenda näiden ympäriltä olisi avointen asioiden priorisointia sillä aspektilla, että ketään ei tarvitse jäädä odottamaan. Eli jos tunnistetaan, että on avoin yhteistyö ja useita toimijoita, niin pelaajia on niin paljon, että pelkästään avaamalla keskustelua ja katsomaan, että ketkä lähtee milläkin aikataulun liikkeelle, niin saadaan asioita eteenpäin. Eli tahot etenee omaan tahtiinsa tässä asiassa hyvässä mielessä. Sitten mentaliteetin muuttaminen siihen avoimuuteen, että jo tehtyjen päätösten muuttamista sitä mukaan, kun saadaan lisää tietoa. Eli avoimet asiat odottaa toisaalta etenemistä ja
avoin päätöksenteko avoimesti argumentoitavissa. Eli heti kun saadaan jostain lisätietoa, niin päätöstä voidaan muuttaa. Ja siitä saadaan läpinäkyvää. Eli tavallaan otetaan avoimesta asiasta tuplamerkitys. Ei päätetty siinä mielessä, että joku on avoinna, että siitä ei ole vielä tiedetä, miten pitäisi mennä, mutta ollaan valmiita niin kuin tunnistamaan, että koska voidaan edetä. Ja sitten ei suljettu siinä mielessä, että tehdään joku päätös ja sitten sitoudutaan siihen liikaa. Eli ei tarkoita sitä, etteikö voitaisiin tehdä asioita, mutta tietyllä tavalla ollaan herkkiä siihen, että kun tehdään tällaista isoa kokonaisuutta, niin pelkästään jo se, että joku yhteistyötaho jostain syystä joutuu odottamaan asiaa, niin se voi olla, että se painaa sen, että toisen kanssa eteneminen muuttaakin jo ajateltua aikataulutusta ja muuta, ja sitten vaan mukaudutaan siihen tilanteeseen. Eli käytännössä tietyllä tavalla taivutettuna, niin päätöksenteko nyt tässä vaiheessa liikkeelle lähtiessä ja vastaisuudessakin tulee olemaan aina sitä, että avoimista asioista oleva lista niin jatkuvasti elää ja päätöksenteko on koko ajan sitä aktiivisen agendan priorisointia. Eli sitä mukaan kun lista elää, niin saattaa olla, että järjestys siitä, mitä asioita tehdään, niin muuttuu koko ajan. Ja tätä se on joka tapauksessa, kun ihmiset tekee asioita, mutta jos se päätöksenteko saadaan vielä tunnistamaan tämä, niin siitä saadaan tehtyä ketterämpää ja läpinäkyvämpää. Ja siinä sitten ehkä oleellista on se näppituntuma siitä, että miten pitkälle joku asia ja päätös pitää jäsentää ennen kuin voidaan edistää sitä. Koska jossain tilanteessa joillain tekijöillä niin asia on hyvin selkeä, miten se tehdään, mutta kun se kommunikoidaan eteenpäin, niin siinä tulee gäppi tai ongelma siinä, että muut pitää saada siihen mukaan. Eli avoimesti yhdessä tekemiseen, niin se löytyy se tapa ja taso, millä asiat pitää kommunikoida, niin sillä ruvetaan tekemään.